Hello. Hello. Pomppi, pomppi. Mistä ne reisii? Miettii. Pienin kyllä. Tuo on rengaskin yhdistelmän taakse. Sieltä tos yks. Hei. Vittu saatana muinen kaasa. What's this he chasing over? Sata iso risu niitten kiven takana yks heivo. Sain aina kiikkuu. Sitä en tiiä niinkään. Kun näet oppi päätää vähän enemmän. Down. Oh, no. Ah,
hukka. Mini. Tule vasemmat vasenta kohti. Vai. No joo, se pitää tiesata. Kaks varmaan. Yhä tuu rahmaa äsken. Saanko sitä lähteä hakemaan? Putos. Hakeet. Kumpi? Tuo kypäri vieläkin. Oliko vielä? Putos yksi. Taas. Taas yksi. Joo. Okei. Antaa kattoo, onko siellä ketä.